Terve, terve. Nyt on pääsiäissunnuntai ja ajattelin näyttää vähän tässä mun uutta kämppää. Eli tämä on Nooran huone. Täällä on meidän eteinen vuu. Hei, me on Daniel. Ja tässä on kämppis Daniel. Tässä on meidän NS-olohuone. Ja siellä on Danielin huone. Kannst du gerne mein Zimmer zeigen, alles, ne? Tää on siis bilehuone, selkeästi. Partyzimmer. Party room, party. Me, Frau. Tada. Danielin makuuhuone. Klein, aber fein. Sitten päästään keittiöön. Vihdoinkin uuni, mitä ei ollut viime kämpässä. Uuni. Joo. Täältä voi myös vakoilla naapureita kivasti. Koko kaupungissa on joka paikassa noita piikkejä, koska täällä on niin paljon noita pului. Ja sitten täällä on meidän kylppäri. Ja tästä huomaa, että täällä asuu tyttö, koska täällä on kaikkea vaaleanpunasta. Okei, nyt mennään pihalle. Ich gehe jetzt nach draußen. Tschüss. Bis gleich. No niin. Kaikki jänskättää, minkä näköistä on pihalla. Bitte. Danke. Bitte. Nonni. Kello on just jotain tasan, koska kellot soi. En tiedä näkyykö toi joku torni tosta. Ja siellä on katu alhaalla. En tiedä mitä kaikkea jännää tähän pitäisi selostaa tässä matkalla, mutta nyt päästään rappukäytävään. Talo on varmaan jotain 200 vuotta vanha, en ole ihan varma, mutta ainakin täällä on paljon puuta. Ullakko oli tosi jännä. Siellä on makuulaveri, et en tiedä, että onko siellä jossain vaiheessa ihmiset oikeasti nukkunutkin vai ei, mutta kuitenkin. Tässä on hienot postilaatikot, jotka toimii tuolta toiselta puolelta. Ja tuoltakin puolelta pääsee ulos, mutta mennään tätä takakautta. Noniin. Ja nyt ollaan jo suoraan keskustassa. Heti tässä meidän NS-takapihalla on tämmönen aito müncheniläinen vieraspaikka, vaikkei nyt Münchenissä ollakaan niin tarpeeksi lähellä. Täällä on melkein joka toinen paikka on jotain Münchenistä ja joka toinen on italialaista, mutta tää on roomalaisten, oliks Tonavan kohdalla pohjoisin paikka, missä roomalaisilla on ollut vallotettuna tää kaupunki, ja täältä näkee näitä roomalaisia juttuja edelleen tosi monessa paikkaa. Mikä on aika siistiä. Historian siivet havisee tai jotain. No niin, nyt päästään koko keskustan vanhan kaupungin isoimmalle autiolle. Tää oli entinen
juutalaiskartteli ja sitten jossain vaiheessa keskiajalla ne päätti, että ei me tollasia tänne haluta. Ne repi kaikki juutalaisasutukset pois ja rakensi synagogan tilalle tämmösen ison kirkon ja sen takia tässä on edelleen näin tyhjää. Mutta sitten holokaustin muistoksi ja niiden juutalaisten muistoksi, ketä täällä on aikaisemmin asunut, niin ne rakensi sitten ton valkoisen systeemin, mikä tossa on. Ja siellä on Kaufhof. Ihan pikkuriikkisen näkyy Tuomiokirkon tornit tossa, mutta harmi ettei sen enempää. Okei, tähän loppuu Nooran matkakertomus tältä päivältä. Katsotaan, jos joku kerta jaksaisi tehdä lisää ja näyttäisi vähän Tonavaa ja Tuomiokirkkoa ja muuta. Mutta nähdään, moikka!